Yes, se on ampurulaa. Kuinka monelle on henkiolento tuttu? Eli tubettaja nimeltä henkiolento, Henna. Ja itse tutustuin häneen 2014. Hän oli niinku katsonut mun videoita ja oli Aaronin videoita katsonut. Ja sitten hän siellä Meetissä oli piirtänyt meille sellaiset kuvat ja sillä lailla ja jäi mieleen. Ja tultiin sitten Facebook-kavereiksi ja näin. Ja mulla oli tässä vähän aikaa sitten, mulla oli semmoinen niinku yksi juttu, mihin mä tartti vähän niinku kysymyksiä, tai niinku oli vähän kysyttävää niinku häneltä. Kysyin häneltä ja sitten kun ei ollut pitkä aikaa jutellut, niin aloitin, että mitä kuuluu ja näin. Ja hän kertoi, että hän on sairaalassa ja häneltä on leikattu kasvain selästä. Ja hänellä on niinku sillä lailla aika heikosti asiat ja mä olin todella järkyttynyt. Ja silloin mä mietin, että viittikö mä edes kysy sitä mun asiaa, että viittikö mä vaivata, mutta mä sitten kuitenkin kysyin, että ajattelin, että jos hän silti pystyy jonkunnäköisen mielipiteen antaa siihen juttuun, mitä mä niinku mietin ja näin. Ja hänellä oli hirveän iso positiivinen fiilis ja mä suosittelen, että mä laitan ton linkin tonne alle, missä hän kertoo, mitä hänelle on tapahtunut. Ja hän pyysi siinä videollaan, että hänelle lähettäisiin postia. Ja mun mielestä, mikä sen parempaa, kun tässä tubessa on just se, että me pystytään niinku tsemppaamaan tällaista ihmistä, joka on niinku käynyt todella vaikean jutun läpi, vaikean operaation läpi ja toipuu siitä. Ja helpoin tapa, semmoinen klassinen old school tyyli, on lähettää postikortti. Eli tuosta löytyy alhaalta hänen osoitteensa, minne sairaalaa voi lähettää. Ja näin. Ja hän myös tekee noita periskooppilähetyksiä, mä oon niitä nyt tsiikailla aika paljon. Ja näin. Ja se positiivisuus, mikä hänellä on, niin se oikeasti tarttuu. Sen takia mä niin kun haluan tehdä tämän videon ihan just sen takia, että joskus ihmiset eivät lannistukaan niistä negatiivisista jutuista, vaan mieluummin painavat eteenpäin. Eli jos haluat, niin käy tsiikaamassa toi video, ja jos haluat olla niin kuin mukana tässä kampanjassa, niin lähetä postikorttia hänelle, Hennalle. Yes. Kiitos. Moi.